Moikka, mä oon Inari. Moi, mä oon Aino. Ja tää on meidän Matkaäidiksi-sarja. Ja tänään me puhutaan sisaruussuhteista, eli lasten sisaruussuhteista. Kyllä, meillä on kummallakin 2 lasta, sulla on... Niin, 2 poikaa ja sulla on 2 tyttöä. Mm. Meidän esikoinen on 3,5-vuotias ja sitten tää Kuopus on nyt ihan just 8 kuukautta. Eli heillä on vähän sellainen vajaa 3 vuotta ikäero. No meillä taas on 3,5 vuotta ikäero, eli mun esikoinen on 7, meni nyt just kouluun ja nuorempi lapsi on sitten 3, täyttää kohta 4. No ei oo kyllä kysynyt mun mielestä koskaan, et sit se itseasiassa tuli vähän niinku sellainen, että aijaa nyt meillä tuleekin sit vauva sitten, kun se tuli. Hän oli sitten vähän alle 3, kun mä tulin raskaaksi, mutta se on jännää, nyt he kummatkin. Eli 3-vuotias ja 7-vuotias niin odottaa, että he saisivat vielä vauvan. Niin. Entäs okay. Teillä? Ei. Että se oli niin pieni kuitenkin se esikoinen, että musta tuntui, että ei hän niinku tajunnut sitä. Tai että semmoiseen voisi edes niinku vaikuttaa niin. Tai että sitä voisi toivoa niin. Tai jotenkin. Niin, mutta et on kuullut, että sitten sellaisilla kavereillakin, joilla on vähän vanhempia lapsia eikä vielä pikkusisaruksia, niin sitten saattaa ne kyselyt tulla jossain vaiheessa. Niin, että... niin kuin meillä just nyt on tullut. Se oli jännä se ikäeron tuntu, mikä mulle... konkretisoitu siinä yhdessä yössä, kun tämä Kuopus oli syntynyt ja esikoinen tuli sitten sinne sairaalaan katsomaan sitä uutta pikkuveljää. Niin kun se esikoinen, vaikka hän olikin jo iso poika, melkein 3-vuotias, niin oli kuitenkin ollut se oma vauva siihen mennessä tai siihen saakka. Niin sitten yhtäkkiä, kun se tuli sinne sairaalaan ja mulla oli ollut se pikkuvauva vastasyntynyt siinä sylissä, niin esikoisen, ihan kuin se olisi fyysisestikin muuttunut niin kuin yhdessä yössä sellaiset jättiläiset. Tosi paljon isommat. Kädet oli isot ja sen pää oli iso ja se oli valtavan kokoinen pitää sylissä. Se oli ihan kummallinen tunne. No me puhuttiin siitä kyllä aika paljon, tietenkin kun se näkyi siinä omassa mahassa, että siellä nyt se vauva kasvaa, niin esikoinen tykkäsi sitä mahaa aina kokeilla ja että siellä se on se pikkuveli, sit kun tiedettiin, että sekin on poika ja puhuttiin siitä pikkuveljestä ja sitten siitä tulee sulle se leikkikaveri. Mä en tiedä, puhuttiinko siitä ehkä sitten jotenkin vähän liikaa siitä, että sitten tulee leikkikaveri, kun siihenhän nyt menee vielä aika kauan, että se pystyy pitämään leikkimään, että varmaan se niinku isoveljellä oli ehkä pieni pettymys, kun hän havaitsi sen vauvan, että millainen se on, että se vaan niinku makaa silmät kiinni semmoisessa käärössä, että se ei rupee heti leikkimään. Mutta aika nopeen se niinku kiinnostus lopahti siinä aluksi, että oli sellainen, no mut mitä täällä nyt tehdään? Niin. Mä muistaisin, että hän olisi jopa kysynyt, että no mitä nyt tapahtuu? Niin. Jotenkin sillä lailla, että kun oli kans puhunut siitä, että se on ihanaa, että sulle tulee sisarus ja sitten teistä tulee leikkikavereita ja te pidätte toisistanne huolta. Niin. Ja me oltiin luettu semmoista, niin kuin vauva, miten vauva syntyy, joo. Semmoista kirjaa. Ja jotenkin, että kun susta tulee isosisko, nämä tämmöiset klassiset valmistautumisjutut. Mekin luettiin kirjoja. Joo. Ja mä sain mun yksiltä kavereilta sain lainaksi muutaman sellaisen positiivisen vauva tulee perheeseen kirjan, kun me todettiin, että tosi monessa tällaisessa perheeseen tulee uusi vauva tai joku hemppa saa pikkusiskon kirjoissa, niin se mustasukkaisuus on kamalan keskeisessä niin kuin roolissa. Sitä korostetaan liikaa. Niin, niissä kirjoissakin, että miksi ne ei voi olla, niin kuin nämä pari kirjaa, mitä me sitten luettiin, niin olikin semmoisia iloisia, että mahtavaa, että nyt se tulee ja nyt autan äitiä vauvan hoidossa ja niin kuin näin. Ja se on ihan totta, koska mä muistan, että siinä toisessa niistä kirjoista, mitä me luettiin, niin oli joku semmoinen, missä se vauva siellä äidin mahassa niin kuin pakkas matkalaukkua, että sillä oli niin kuin, että se valmistautui siihen syntymään. Ja siitä tuli semmoinen hauska, että esikoinen kysyi, että no onko se nyt se pikkuveli pakannut jo sen matkalaukkuun niin, ja niin kuin sitä mietti. Niin, että se oli positiivinen, positiivisen kautta, joo. No, siis mun täytyy itse sanoa, että meillä se mustasukkaisuus, sitä ei koskaan tullut silloin vauvavaiheessa. Et mä olin tosi yllättynyt siitä, koska oli kans ajatellut, että no nyt tässä tulee sit tosi vaikeeta ja se tulee tekemään kaikkia pahoja asioita sille vauvalle ja elämä muuttuu ja se tulee olemaan tosi iso shokki tälle isommalle sisarukselle. Mut kun meidän vauva oli rauhallinen, kiltti, se ei itken, se vaan aina hymyili, että tavallaan kuka tahansa, joka näki tämän vauvan, niin oli ihan sellainen, wow. Koska ensimmäistä 2 vuotta se hymyili käytännössä vaan koko ajan. Niin myöskään sitä ei tullut silloin sitä mustasukkaisuutta. Mutta se on tullut nyt, 2-vuotissyntymäpäivän jälkeen, alkoi näkyä sitä, että hetkonen, että tämä
vaatii ihan samanlaisia asioita, syliä ja kaikkea, niin kuin se isompikin lapsi. Mm. Ja siinä vaiheessa se isompi lapsi rupesi näkemään jollain tasolla sen toisen uhkana. Et siihen asti meillä oli aika semmoista suht iisiäkin. No meillä on kyllä ehkä ollut sitä mustasukkaisuutta ihan siitä alusta lähtien. Että musta tuntuu, että se ilmenee semmosena niin kuin huomiohakuisuutena, että esikoinen tekee vaikka jotain tuhmuuksia tai silleen, että se vaan niin kuin haluaa sen huomioon jollain tavalla. Varsinkin silloin alussa, kun mä imetin pitkiäkin sessioita ja sitten sen toisen lapsen piti siinä jotenkin viihdyttää itseään, niin sit huomasi, että se sitä niin kuin risoo se, että toi vauva on tuossa äidin sylissä ja mäkin haluaisin olla siinä. Joskus leikit yltyy liian rajuiksi, että siinä tulee niin kuin tavallaan se semmoinen rajan ylitys, että pikkuveljen naamalle ei saa mitään pehmolelupupua painaa tai että ei saa hemputtaa toisten sitteriä niin kovaa, että tuntuu, että sen niin kuin niskat katkee ja niin kuin tämmöisiä juttuja. Että mä huomaan, että esikoinen tietää, että tämä ei ole ok, mutta silti kuitenkin vähän kokeilee, että voisiko tälleen tehdä. Niin ehkä jopa sitä kautta niin kuin hakee sitä huomioon, niin. Okei, nyt jos mä teen näin, niin se äiti reagoi ja tuleekin mun luo. Niin. Ja nyt sitten huomaa, kun tämä vauva on kasvanut ja vaikka hän onkin tosi rauhallinen, niin totta kai joskus niin kuin vaatii itkeä ja vaatii huomioon ja muuta. Niin sitten se, että esikoinen reagoi niin kuin sillä tavalla, että pitelee korvia, että äiti, että mä en kestä, kun pikkuveli pitää meteliä, niin se on sellainen, mikä on tällä hetkellä tosi paljon pinnalla. Se oli muuten jännä, niin kuin miten itse joutui myös määrätietoisesti muuttaa sitä omaa käyttäytymistä, kun se toinen lapsi tuli, että tajusi, että okei, että mun on niin kuin jaettava tätä mun huomioa ihan sillai, kun jotenkin sitä helposti on sen vauvan kanssa sit vaan. Ja varsinkin kun oli tottunut, että kun oli yksi lapsi, niin sä pystyit vaan hellittelemään ja olemaan sen kanssa niin paljon kuin halusit. Ja sitten kun se tuli se vauva kotiin ja olikin se pieni sisar siinä kanssa, niin sitten yhtäkkiä olikin se, että hetkonen, että mun täytyy niinku irrottautua välillä tästä, jotta mä oon sen toisen kanssa. Miettiä sitä, että mä annan sille huomioon ja otan sen syliin. Joo, ja sekin just, että mä huomaan, että kun esikoista, kun hän on niinku uhmaikäinen, sitä tulee paljon enemmän komennettua ja sille oltuna semmoinen tiukka ja sitten vauva on vaan sille hellereltyä ja näin. Niin sitten tietoisesti kehuu ja hellii sitä isompaa sisarusta ja muistaa sille sanoa, että se on rakas ja kaikkea tämmöistä näin. Niin se on kyllä, sitä on pitänyt tehdä tosi tietoisesti. Ja meillä oli itse asiassa just nyt ihan muutama päivä sitten oli sellainen episodi, että nyt kun tämä vauva on lähtenyt kierimään, niin hän oli mennyt tuonne vetämään yhtä niin kuin lampun johtoa. Ja sitten mä menin niin kuin nopeasti sinne paikalle ja toruin sillä, että ei saa tuolla tavalla tehdä, että älä vedä lampun johtoa. Niin esikoinen semmoisella vähän niin kuin, en osaa kuvailla sitä äänensävyä, mikä sillä oli, mutta se niin kuin sanoi, että niin, että eikö se sun vauva ollutkaan niin ihana? Siinä huomasi jotenkin niinku sen, että hän varmaan on kokenut ainakin hetkittäin just sitä, että vauva on se äidin oma pieni lullukka ja se on vaan ihana ja että hän tekee niitä tuhmuuksia sitten, että hän on paljon tämmönen niinku ristiriitaisempi hahmo äidinkin silmissä. No se, että ei vaan niinku pysty reagoimaan vaikka niihin sen esikoisen sellaisiin pyyntöihin tai tarpeisiin välittömästi, jos on sen vauvan kanssa joku meneillään. Just niin. Ja siinä huomaa myös sen, että esikoinen koetteleekin välillä, että hän just vaatii tai toivoo jotain silloin, kun on meneillään joku touhu sen vauvan kanssa. Just niin. Et ei ne kaksi kättä ei riitä niin paljon, kun on ne kaksi lasta verrattuna, että on yksi lapsi. Mä oon kyllä miettinyt sitä, että miten oikeasti ihmisillä, joilla on vaikka 4 pienehköä lasta, niin mutta ehkä se tasaantuu. Kertokaa, miten teidän kädet riittää, jos teillä on monta lasta. Mutta kyllä se riittämättömyyden tunne tulee tosi usein, että haluaisi kohdella kumpaakin lasta tasapuolisesti, mutta sitten vaan ei jotenkin niinku pysty. Ja nyt mä olen miettinyt sitäkin, kun toisella meidän lapsista on tosi paljon harrastuksia, mutta kuitenkin on semmoinen superihana harrastus, jota me ollaan tuettu siitä asti, kun se on ollut 2 vuotta. Ja meidän 3-vuotiaalla, kohta 4-vuotiaalla ei ole mitään harrastusta vielä, koska me ollaan vaan ajateltu, että me päästään arjessa helpommalla, että me tavallaan ei vielä hänen harrastuksiaan aloiteta. Niin sitten mä oon miettinyt, että niinku, onko se epäreilu, että sitä toista me ollaan 2-vuotiaasta asti sellainen, joo, me tanssia, me tuetaan sua ja viety koko ajan. Ja tietenkään mä en tarkoita sitä, että 2-vuotiaana pitää aloittaa harrastus, mutta me nyt vaan aloitettiin. Ja siitä on tullutkin semmoinen intohimo. Niin. Ja nyt täällä toisella me ollaan vaan sellainen, että no,
päästään itse helpommalla, niin ei nyt sit viedä sitä vielä yhtään mihinkään. No mä voin kuvitella kyllä täysin ton, että ihan samalla lailla esikoisen kanssa kaikissa vauva-aktiviteeteissa ja harrastuksissa käytiin tosi paljon, mutta että ei hän ole kyllä päässyt vielä mihinkään harrastuksiin. Siitä mä oon sillä lailla ylpeä, että kun osas ottaa sen toisen vauvan kanssa rennommin ylipäätään sen arjen, niin mä otin jossain vaiheessa, en ihan heti, mutta kun se on ollut kun mun kakkoslapsi olisi ollut ehkä 3 kuukautta tai jotain, niin mä otin sen vanhemman pois päiväkodista ja vein sen semmoiseen iltapäiväkerhoon tai semmoiseen, että se oli vaan 3 tuntia päivässä siellä. Ja sitten se taas niin kuin oli ihanaa arkea yhdessä, että me sitten vietettiin paljon enemmän aikaa kuin normaalisti tietenkin. Musta tuntuu, että se isompi nautti myös siitä tosi paljon, että se tajusi, että okei, nyt tämä vauva kuitenkin on ja sitten hänenkään ei tarvitse. No, niin pitkiä päiviä olla päiväkodissa. Niin, että saa sitä huomioon eri tavalla, kun äiti on kotona. Ja sitten me tehtiin myös silloin, kun vauva syntyi, niin me otettiin isosisko, olisiko 3 viikoksi jotain pois päiväkodista silloin. Että se jotenkin, mä ajattelin, että sit se voisi kokea, että se ei jää sit niinku siitä vauva syntymäarjesta tai siitä niin ulkopuoliseksi. Meillä oli kyllä toi esikoinen oli silloin, kun vauvakin syntyi, niin hän oli päiväkodissa ja hänet vietiin sinne. Ja mä mietin kyllä kovasti silloin sitä, että käykö just niin, että sille tulee sellainen olo, että nyt toi vauva tuli ja että hänet niinku viedään täältä pois. No, mutta en mä usko. Mulla ei ainakaan ole yhtään sellainen olo itsellä, että niin olisi käynyt. Että musta tuntuu, että se oli vaan niinku semmoinen, että kaikki pärjättiin sit paremmin. Niin. Että hän pääsi purkaa jotenkin sitä energiaa ja sit itse sai tutustua vähän siihen vauvaan, että kun sehän oli lyhyitä päiviä siellä. Niin. Ja toisaalta sen voi ajatella niinkin päin, että jos miettii, että kuinka paljon se esikoinen on saanut sitä omaa aikaa vaan sen äidin kanssa, koska ketään muuta ei ollut olemassa. Niin. Niin onhan se vauvakin oikeutettu siihen, niin, että se saa sen täyden huomion sieltä äidiltä tai vanhemmilta. Niin. Koska sille luultavasti joka tapauksessa tulevaisuudessa sitä tulee olemaan niin kuin huomattavasti vähemmän, mitä toinen on ehtinyt 3 vuoden aikana kyllä saada. Se on just näin. Aina kiroon, että kuka on sanonut, että 2 lasta helpottaa elämää. Niin, että ne viettää vaan sitä aikaa keskenään. Niin, ja ne vaan leikkii keskenään sellainen, joo, ehkä kerran viikossa 3 minuuttia nätisti. Se on muuten jännä, että nyt olen jo huomannut sen, että tavaroista tulee sellaista pientä kärhämää, että kun meillä on silleen, että täällä vauvalla on sellaiset vauvalelut yhdessä laatikossa, joilla hän lähinnä leikkii, niin kun isoveli menee siihen ikään kuin leikkimään vauvan kanssa, niin kun hän ottaa tältä vauvalta kädestä jonkun, niin nyt tää 8 kuukauden ikäinen on sen ikäinen, että sitä alkaa harmittaa niin, ja se tajuaa sen. Joo, ja isoveli myös aina haluaa juuri sen, totta kai, mikä hänellä on kädessä. Totta mikä on niinku uskomatonta, että tässä on vaikka kuinka monta kymmentä jotain muuta samantyyllistä muovihärpäkettä, että ota joku näistä muista, niin ei. Mä otan just tän, mikä on tällä vauvalla kädessä. Ja sitten kun se kasvaa, niin se menee myös just toisinpäin. Niin. Et sit kun sillä ison sisarella on joku ihana leikki, se on rakentanut jonkun superihanan jutun, ja sit se pikkusisko tai pikkuveli tulee sieltä just täysin, että mä haluan nyt leikkiä tällä, niin, ja sit se alkaa se hirveä draama. Moi että teitä! Mutta on se kyllä myös todella liikuttavaa ja ihanaa seurata erityisesti niinku tämän vauvan ilmeitä ja suhtautumista sitä niinku isoveljeä kohtaan. Niin, se oikein niinku ihailee. Joo, ja apinoi. Ja kukaan muu ei saa aikaan sellaisia reaktioita tämän vauvan naamalla kuin se isoveli. Et se on aivan niinku sellaisessa hurmiossa, kun se katsoo ja hymyilee, että taas se tekee jotain tuommoista. Se on ihan käsittämätöntä. Ja toi kyllä menee tavallaan myös tänne vanhempaankin sisarussuhteeseen läpi, että vaikka ne myös vihaa tavallaan toisiaan ja riitelee tosi paljon, niin sit samaan aikaan musta on ihan sikaihana nähdä esimerkiksi, että kun jos meillä on vaikka joku tilanne, että mä torun mun pienempää lasta, että hän ei vaikka pukenut tai jotain, tai ei tehnyt jotain typerää, niin sit meidän isosisko tulee sanoa sillä, että äiti, lopeta. Mut oli niinku sydän vereään myöten loukkaantunut siitä, että mä kehtasin syyttää sen pikkusiskoa jostain, mitä se ei ole tehnyt. Joo, ja se on tavallaan niinku semmoista, mitä mä oon saanut, että jes, että niinku noi osaa pitää toistensa puolta. Se on kyllä tosi ihanaa. Ja mä yritän ainakin sitä myös koko ajan vahvistaa, että mä aina sanon niille, että muistakaa, että te ootte sisaruksia ja teidän pitää toisistanne huolta. Mm. Ja te tuutte ole aina yksikkö, vaikka teillä olisikin omat elämät, niin te tuutte ole ikuisesti ne, jotka niinku
jolloin se veriside toi sinne ja pitäkää siitä niin kuin huolta ja vaalikaa sitä. Joo, mun mielestä sekin on kiva ajatus siinä, että on saanut useamman lapsen, että lapsella on sisarus, että sitten kuitenkin he on ainoat, jotka kokee sen tietyllä tavalla sen saman lapsuuden ja että heillä on, me ollaan niin kuin, mä ja mun mies ollaan niiden vanhemmat ja sitten ne voidaan ihmetellä meidän touhuja myöhemmin, että no kun se äiti oli tommonen ja isä oli tommonen, että ne niin kuin jakaa sellaisen tietyn yhteisen kokemusmaailman. Se oli mun mielestä kaikista ehkä hienointa tässä niin kuin toisen lapsen syntymässä, että meistä tuli jotenkin enemmän vielä perhe. Koit sä samanlaista tunnetta? Mitä sä tarkoitat? Siis jotenkin sillä, että mulla tuli sellainen, että nyt me ollaan niin kokonaisuus, meidän perhe. Meitä on 4, meillä on vielä koira. Ja jotenkin eri tavalla kuin silloin, kun oli vain yksi lapsi. Niin, onhan se niin kuin porukka tavallaan eri tavalla, joo. Et silloin on niin kuin pariskunta, jolla on lapsi. Ja sitten, kun on toinenkin lapsi, niin se tekee siitä ehkä enemmän semmoisen niin kuin lauman. Niin. Ihan vaan senkin takia, että siinä on niin, enemmän sitä. Tämä on meidän niin kuin tiimi. Niin. Mutta mä en tiedä, liittyykö se sit myös siihen, että kun omassa perheessä on ollut 4, niin sitten se tulee alitajuntaisesti sieltä, että 4 ihmistä on niinku se tavallaan perheyksikkö. Mutta mä koin, että silloin niinku meistä tuli perhe kunnolla vasta, kun meillä oli 2 lasta. Ja jotenkin koen, että meidän perhe on tosiaan ne 4 ihmistä ja koira. Että en koe, että kun monet mun ystävät, joilla on vaikka nyt tullut 3. lapsi tai haluaa 3. lapsen, ne puhuu, että kun tuntuu, että meidän perheeseen kuuluisi vielä enemmän tai olisi vielä tilaa enemmille. Ja... Niin sulle ei ole yhtään sellaista tunnetta? Ei ainakaan nyt. Ei. Ei ole kyllä vahvasti. Toi on tosi vaikea asia ja vaikea kysymys. Jotenkin mä uskon, että se niinku siinä arjessa niitä sisaruksia tasapuolisesti kohtelemalla ja molemmille sitä niinku omaa aikaa ja huomiota antamalla ainakin niinku voi ehkäistä sitä, ettei kummallekaan tuu sellainen olo, että jäisi paitsioon jostain. Ja se mitä säkin sanoit siitä, että korostaa, että te olette niin kuin yksikkö ja te olette sisarukset ja teillä on ihan ainutlaatuinen suhde eikä kellään muulla ole sellaista samanlaista kuin teillä, niin siitäkin puhuminen on varmaan ihan järkevää, että niin kuin ne oppis ne sisarukset arvostamaan sitä, että se ei ole mikään itsestäänselvyys, just, että on tollainen toinen tyyppi sun rinnalla. Niin. No, mä sain joskus ihan sairaan hyvän neuvon, jota mä oon nyt jo päässyt käytännössä kokeilemaan. Se itse asiassa antoi mun entinen pomo aikoinaan, jolla oli vähän vanhemmat lapset. Kun mä kyselen ihmisiltä usein, että mitkä on teidän semmosia kasvatusvinkkejä, jos mä näen, että joku perhe näyttää tosi onnelliselta tai että niin kuin sujuu se perhearki tosi hyvin, niin se sanoi, että kaikista tärkein, mitä hän on huomannut, se oli 16-vuotias ja 18-vuotias, oli ne lapset jo, oli se, että hän on viettänyt kummankin lapsen kanssa aikaa myös yksin. Joo. Ja se oli musta tosi hyvä vinkki, koska siis lapsi käyttäytyy ihan eri tavalla, kun se on yksin niiden vanhempien kanssa. Tai kun silloin, kun se on se sisar siinä. Ja se näkee niin kuin varsinkin nyt, kun lapset on isompia, niin tosi vahvasti. Että oikeastaan koskaan, kun sä oot yksin sen sun lapsen kanssa, niin ei tule konfliktitilanteita. Että se konfliktitilanne liittyy jotenkin siihen huomiohakuisuuteen kuitenkin tavalla tai toisella. Sitten kun sä pystyt täysin keskittyä siihen, niin sit yhtäkkiä se onkin sillä lailla kuin enkeli ja kaikki sujuu tosi hyvin. Ja jotenkin saattaahan silloinkin tulla jotain niinku huolia ja tämmöistä, mutta se sanoi, että se teki siis joka vuosi kummankin lapsen kanssa jonkun pienen matkan. Ja mä oon nyt niin kuin lähtenyt jo viemään, en ole lähtenyt minnekään niin kuin ulkomaanmatkoille isosti, mutta et saattaa vaikka, että tehdään niin kuin joku ilta yhdessä joku juttu vaan sen toisen lapsen kanssa. Joo, mä oon kanssa käynyt vaikka esikoisen kanssa elokuussa. Just tämmöistä, tai lähtenyt pyöräretkelle. Niin. Tai, ja siis myöskin se, että tekee ihan yksin, ei vaan sillä lailla, että kummatkin vanhemmat ja se yksi lapsi, sekin on tietenkin tärkeää, mutta et myös niin kuin tutustuu niin kumpaankin omana persoonanaan. Ja vielä ehkä siihenkin liittyen, että vaikka yrittää tasapuolisesti olla vanhempi kummallekin,
niin sitten myös ehkä tunnistaa se, että mitkä tarpeet tolla ihmisellä on ja mitkä tarpeet tolla, koska niin, eihän me olla samalla. Niin, että se tasapuolisuus voi välillä olla liian semmoista konkreettista, että no just niin kuin ajattelee, että ton pitää saada harrastukset tosta lähtien ja ton pitää saada samasta lähtien. Niin kuin totta kai nekin on tasapuolisuuden keino, mutta ehkä enemmän vielä löytää se, niin kuin, että mikä on ton lapsen juttu, missä se tarvii mua. Koska toinenhan voi tarvita sua niinku ihan eri asioissa kuin se toinen. Et se toinen on selvii paljon helpommin joissa jutussa ja ei tarvitse niin paljon aikaa juttelua vanhempien kanssa, kun se toinen taas haluaisi sitten enemmän viettää aikaa vaan kotisohvalla. Toi on ihan totta. Joo, ja ihan tosi pienessä mittakaavassa mä huomaan sen tälleen nyt kotona äitiyslomalla ollessa. Et sekin jo pelkästään, että jos tää on päiväunilla tää vauva ja esikoinenkin on nukkunut päiväunet, niin mun mielestä on maailman ihaninta mennä silloin, kun vauva vielä nukkuu, niin sit sen esikoisen viereen sinne herättelee sitä päiväunilta, että me pötkötellään siellä sängyssä ja leikitään jollain pehmoleluilla ja höpötellään. Niin ne on tosi ihania hetkiä. Mutta tsemppiä vaan kaikille, joille tulos lisäkasvua perheeseen ja teille, joilla on sitä jo vielä enemmän kuin meilläkin. Ja niin, niitä olisi mun mielestä tosi hauska kuulla niitä kokemuksia, niin, että miten, miten niiden 3 tai 4 tai 5 tai 6 lapsen kanssa, niin miten sitä riittää? Niin, ja ylipäätänsä sellaisia, niin kuin, miten te olette kokenut sen, että miten perhearki muuttui, kun tuli se toinen lapsi. Ja tämä oli meidän Matkaäidiksi-sarja tällä kertaa. Mä oon Inari. Ja mä oon Aino. Ja seuraavalla kerralla me puhutaankin sit siitä, että minkälaista on palata takas töihin sen jälkeen, kun on saanut lapsen. Kiitos kun katsoit. Kiitos. Moikka. Moi.